Siis miten kukaan ei löydy nämä, en tajua oikeesti, mitä mä just näin. Oh my god, hei, me voitettiin, yes! Morjesta vaan kaikille, meikäläisemme Skuppi, ja tänään me pelataan Fortnitea, me pelataan Prop Huntia. Tää on oikeesti ihan sairaan hyvä pelimuoto. Mä en oikeesti oo muuta kuin testannut ite vähän tälleen, että mitä tossa on ja mitä siinä pitää tehdä ja miten ne kontrollit toimii, että vähän perehtynyt täällä näin. Me pelataan tätä näin nytte katsojen kanssa. Tää on nyt Ettanin puolet nää katsojat, ei mun puolet, ne voi olla munkin katsoji. Mut pistäkää ehdottomasti peukku, jos teidän mielestä tää on ihan sairaan hyvä pelimuoto, haluatte nähdä lisää tästä näin. Koitetaan saada 1000 tykkäystä, muistakaa ehdottomasti tilaa kanava, laittaa ilmoituskello päälle. Ja ehdottomasti käyttäkää kans meikän support the creator koodia. Se on aivan ilmaista, 14 päivän välein pitää laittaa se aina uudelleen tälleen. Katsotaan mitä kaikkea täällä item shopissa on. Kaikkea mielenkiintoista kyllä. Tää onkin aika hieno, vois kyllä ostaa tän. Katsotaan sitä sitten pelin jälkeen. Mut kummiskin totana lähetään pelin pariin ja let's go. Noniin, let's go. Oh baby, nyt me pelataan propunttiin. Elikkä 6-16 pelaajaa pääsee propunttiin. Hide and seek with a twist. Elikkä sun pitää mennä niinku tässä pelimuodossa piiloon ja sitten muuttuu joksikin esineeksi, mitä on tässä itse pelissä. Ja sitten sun pitää tota noin vähän välein aina kerätä tota noita, miten on nää Fortnite-kolikkoja ja tälleen. Ja sit mennä tiiä, et sä niinku piiloon ja tälleen. Ja jos joku löytää sut, niin en mä tiedä, mut se selvii kumminkin tässä videossa. Kannattaa katsoa loppuun asti. Ai niin, jo sekin piti sanoa, että 15 sekunnin välein sun tota noin ukkeli pitää pienen äänen. Et sä antaa pienen vihjeen ns niinku tolle pelaajalle, joka koittaa etsiä sut. Elikkä toinen tiimi etsii ja toinen tiimi on piilossa sillä tälleen. Eli sä voit olla melkein mikä vaan tässä näin. Tästä tulee oikeesti hauska. Mä halusin jo eilen illalla pelata tätä, mutta ei päässyt kukaan pelaamaan mukaan. Mä olisin... Oh no. Ai mä jo retti. Se ette te pääse viestä. Mikä sä? Mikä sä oot, äijä? Ei, pidetään bileet täällä, No. Oh shit. Mun menetääks damake, jos ampuu, eikö se ollu näin? Joo. Okei. Mä menet damake, jos sä hakkaat sen. Oi, sinne meni. Älä spoilaa. Oh my god, mä sanon 2 tyyppi chillisti. Ei jumakaate. Etkö ne? Kelaa. Mä osu yhteen jo. Oh my god, joku on trashcan! Ei vitsi oikeesti, GG. Oh my god. Ai, miksi mammutaan? Oikeesti tyypit. Tää on jaskaa. Ei vitsi. Mä olin eka, joka löydettiin. Oikeesti, ei vitsi pimpulaa. Että mun pitäis etsi näit kolikset. Yksi jäljellä. Ampukaa puski, se voi olla puska tai sit se on ylhäällä. Nyt se on. Kuolikse. Miten se lähti liikkuun? Missä se on? Mä ääniä kaikki tilaa Scoopin. Katso striimistä sen, koska se tuli heti alussa. Mitä ajan, niinku pelata tuota. Oh my god, oh nyt me päästään olemaan ton juttu! Oh no. Hei ettän, älä ammu kuuluu. Hei kato, me päästä aikaisemmin, jos joku ampuu Bumblebee tähän ratkaan. Bileet! Oh my god, itse vaan kuumottaa ja sikana. Jos Bileet tulee nyt tänne parkeen. Ei vitsi, vaan kuumottaa, kuka ei arva mikä mä oon? En ole mitään vinkkiä, mä skippaan.
Ai ei, mitä? Oh my god. Ei vitsi, mun on pakko lähteä liikkeelle. Kuka? Miks mä otan lämmää? Oh my god, mä kuumottaa ihan sikana. Mä tapoin yhden. Mistä sä ties? Mistä toi ties? Mistä toi ties? Mä kuulin. Ai sä kuulit mut, no! Roski. Mä vaan katon muita oikeesti, et mitä ne tekee. Oh my god, mitkä piilo jollekin. Jes, siinä äijä on kunnon piilos. Mä en kyllä posaa sua, mutta äijä sä oot ihan mega piilos. Joku otti lämää, salee. Ei, mitä joku? Miten te pääsette noihin paikkoihin? Ei, oh my god, te kessä. Kaikki hiljaa. Oh my god. Tää on niin hyvä oikeesti. Siis mä voin lupaa teille, yksi tyyppi on niin parhaas piilas. Oh my god, yksi tyyppi on vaan ihan chillist, koittaa etsiä panikissa. Te käytätte koko ajan noitte kaikkeen ohi, koko ajan. Yksi minuutti jäljellä, aikaa. Missä se on? Ei ne voi löytää sitä. Aa, juokse! Mitä sä voit tehdä sit, kun sitä ammutaan? Ei vitsi, oh my god. Kattokaa tää veli, musta piilo. Oh my god! Ei siis ihan oikeesti. Mä en niinku tiedä, miten tyypit on noin kovin piilas. Mä en voi bossaa ketään, mut siis holy moly. Oikeesti te ette arva ikimissä kaikki on. Siis... Ei, et siis tää on ihan ykseveli. Ei voi olla totta. Ei jumankaan, ennen 17 sekkaa vielä. Ei vitsi, oikeesti mä kestän tän piilta vielä, oikeesti. Ei voi olla totta, ja mä en toi mitä joku pääsee johonkin niillit paikkaan. Kattokaa katolle. GG, you win! Missä se oli? En mä kerro. Ei voi kertoa, koska se voi mennä joskus sinne uudelleenkin tai jotain. Mä lähden ehtuilleen. Skouppi kerro se piilo. Snitchaa veli. En snitchaa, mut menkää hei toisiin piiloihin, koska mä tiedän mistä olitte viimeksi, niin kannattaa olla eri. Kannattaa mennä eri paikkaan. Älä viitte tulla tähän samaan piiloon. Älkää menkö samaa piiloa, koska mä oikeesti käyn niissä ole. Koska ei sitä koskaan tiedä. Mulla on lyhyvä piilo. Ei vitsi teidän kanssa. Eikö tää ei ollut tässä viimeksi? Ei oo totta! Ei voi oo totta, missä nää tyypit menee? Mä kuulen vaan askelia tai jotain tömistelyä. Mistä on muuten noin paljon, herra jumala? Skouppi, mä annan pikku vihin, mä näin päästä. Okei, ei sun tarvii. Vihin, mä haluan, että on niinku reilu kaikille, mut... Mitäs tää saa? Niin hyvä piilo, että mä haluan, että joudut tähän miettiä, jos... Mä näin sut äsken, kun sä kävelit tuossa. Entä lahtunut päällä? Hah?
mitä? Aa, onks tää taas joku... Ei voi olla totta. Ei voi olla... Mitä? Kuka laittaa mulle dance-jota? Oh my god, mikä toi tyyppi on? Miten se voi olla toi pieni? Mikä se oli? Siis se oli semmonen... Yes, mä sain se! Siis se oli semmonen superpallo! Mä oon, eikö mä olin... Mä olin omena! Sä olit omena! Mun silmistä se näytti 10 kertaa pienemmältä. Siis, jos pitää sitä, jos tekee sen äänen, niin... Mä en oo pleikkapelä, niin... Ei oo totta, oot sä siellä katolla joku! Siis mä en tiedä, missä suunnasta... Skoppi pyöri ympyrää ja kattelee joka suuntaan. Voi jumakaute! Oot sä tosi... Hetkonen, oot sä joku omena? Ei, nyt se löytää mun. Löytää väärää suuntaan. Apu väärää suuntaan. Ei! Sä pakko olla tää. Ei! Mitä ihmettä? Kolme tyyppiä ampuu vieressä. Ei voi olla totta, mä oon ihan järkittynyt. Kaikki tanssii mun edestä lähenkään. Se on tässä, kaikki meni ohi. Ei voi olla totta, mä oikeesti ihan järkittänyt, mitä tää... Oli... Äiti, mikä sä menit? Sä vaan kautta. Kyllä jahtas mä olin sun vieressä. Eiku siis Tondera vieressä. Joku jahtas mä olin piirtelä, mä joutin sitä karmeen. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Ei, me löydettiin yks. Miks tää alkoi hidastuu? Ei voi... Oh my god, mä tajuun! Mä oon ihan järkittyny! Me ollaan piilossa. Tässä tiiä. Ei, mulla on tämmönen suunnitelma. Nyt kuulla meitä on. Meitä on 6. 3 ja 3. Mennään kolme. Hajannutaan. Tämmönen! Kamio! Hei! Voi heittää. Että? Mä oon täs kaks. Taaks aittu. Minä näin. Että tuu tähän. Tää on paljon parempi. Kato missä mä oon. Tuu katto, missä mä oon. Mä näen sut. Mulla on parempi paikka. Mä voin mennä. Okei, mennään. Taas on joku. Älä jaksa! Mä haluaisin nähdä, että ootteks te oikeesti, mikä tää IQ on oikeesti? Mä oon paras piilopaikka ikinä. Mitä hittoa? Oh my god, mikä toi sun piilo? Mä löysin scopein sen takia, koska mä kävelin heti kaikkien puskien läpi ja mä pääsin kävelemään läpi siitä. Aa, voi vitsi, oot sä tosissaan, senkä takia. Mä näen. Scope, kato mun piilo. Mennä. Oho. Hetkonen, miksi mä näen niinku normipelaji? Mä en näe kuin yhden tyypin piilossa. Ei ihan oikeesti, sä voit islaa kokea, eikä näissä. No. Joo, mä näen, kun sä oot tuolla piilossa. Ei, se sai se! Mistä se? Oh, toi piilo! Miten sä tonne pääsit? on vai? Mitä nää ääni? No. Ei vitsi, mä en kestä kaikki apua kaikkea. Mä oon kuulee vaan hirveästi ääniä. Ei oo totta! Mä lisään tuhan, mä lisään niitä, mitä pitää pelaa. Ja aktiivisesti.
Oh my god, mä ei kestä, ei voi olla totta. Kaikki vaan ampuu Tondoraa, kun tää näkee striimistä. Mä tiedän, täällä on yksi tää ladon. Siellä vaan tiimit pyörii jossain kuulemissa mäkeistä. Ei voi oo. Tää on oikeesti tää propuutti on next level. Tää on niin next level. Tää on aivan sikasikki. Siis miten kukaan ei löydä? Mä en tajua oikeesti mitä mä just näin. Ei tajua tätä. Ei, me hävittiin. Come on man, come on. En. Hei, mä pystyn spektaa kaikki, jotka on piisas. Mä pystyn spektaa kaikki, jotka on piisas. Et sä voi kertoo. Joo, en mä kerro, en mä kerro. No ei se kerto hyvää. Et sä oikeesti. Palaan nää, missä on Ehtan ja Tondero. Mennä kenen kanssa. Musta tuntuu, että tuolla talous on kaikista eniten piiloja. Älä, ihan selkeä. Ai vitsi, kuovat taisikas. Mä tiedän heti tota näin. Ei mitään, vittu, mä kikkaan kaikki, no ei, otetaan muut pelaajia. Tällä hetkellä on tämmönen pieni draama meneillään tässä näin, että no worries, että kyllä saada kontentti, että... Ja tällä näin, mut juttu on se, että... Porukka katsoo tuota näin Ettanin striimistä, että näin, missä Etta oli, ja sit se... vedettiin suoraan alta ja tällä näin, sairaan nopeasta tälleen. Skoppi, onks no. Sillä, että jos sä liikut, niin liikukset? Kyllä mä tässä on liikkunut aika paljon. Oikeesti vitsi mä en kestä. Siis kaikki vaan näissä taloissa. Oikeesti vaan täällä pihalla chillisti. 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 Onneks mä en striimaa nyt ATM. Mä oikeesti ärsytän se niin paljon. Siksi mä oikeesti halusin tehdä tätä off the stream. Oh my god, mä pelottaa, mä pelottaa. Oh my god, mä kuulun toi ihan sikana oikeesti. Mä en kestä. Oh my god. Hei, me voitettiin! Yes! Eikö? Ei. No, come on. Sä ois pitänyt hakea niitä kolikkoja. Ei vitsi, niin joo totta. Mut hei, kiitos kaikille, kun katsoit tämän videon. Muistakaa ehdottomasti pistää peukku, jos tykkäsitte. Tilatkaa kans kanavaa ja laittakaa ilmoituskello päälle aina uutta videoa odotellessa. Se on silleen, että käykää seuraamassa kans meikää tuolta sosiaalisesta mediasta. Kannattaa tsekkaa kans IG, siellä on tulossa kans lisää giveaway. Siellä on tällä hetkellä IG:ssä on giveaway, mutta mä en tiedä onko se enää silloin, kun mä julkaisen tän. Mut käy ehdottomasti tsekkaamassa, IG löytyy nimellä Scope. Ja muutkin somet ja tällä näin, että kannattaa olla niissä hyvin aktiivinen ja katsoa maistoreja tällä näin. Mut joo, me lähdetään tästä eteenpäin ja kiitos, kun käytät mun support-kertaa koodia ja se olisi täältä kertaa sitten. Ciao ciao! I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you fall.